Eli jatketaan, joten nytten osa 2. Ja jos huomaatte, että just katon, kun mä latasin tän osa 1, niin mä huomasin, että mun kanavalla on tullut vähän videoita, kun mä tehtiin kaverin kautta video, mutta sitten aika moniakin yritettiin koko ajan ladattiin niitä, mutta nyt mä sain poistettu niitä. Ja älkää ihmetelkö, kun mun kanavalla on vähän semmosia, mitä ei pysty kattoo, semmosia videoita. Mä oon tosi pahoillani, mutta ei sit mitään, mutta seuraava osa on sitten room setup, joten jatketaan nytten vaikkapa tän kirjan kanssa, joten me esiteltiin tämä rivi tästä, joten meidän pitäisi varmaan esitellä tämä rivi tästä, sitten room setup, sitten varmaan nämä, mutta nämä mä esittelen huomenna. Tän mä esittelen tänään ja room setup. Selvittää. Tai periaatteessa mä esittelen tästä asti, eli tän mä jätän pois, kun tää on aika pitkä. Näin. Mikä on lempivärisi? Sininen ja vihreä. Ootko? Noniin. Mikä sinusta olisi tullut ammattilaiseen? Ootko? Nyt menee mustaksi. Mikä sinusta olisi tullut ammatiltasi, jos et olisi ollut laulajaksi? No, eli harrastushan tää vielä on, joten on vaikea sanoa mikä se ammatti sit joskus on, kun en sitä nyt silleen ole vielä miettinyt, mutta toivottavasti muusikko. Tää on hyvä. Mitä sä toivoisit synttärilahjaksi? Uudet kroksit. Vanhoista tulee jo kivet läpi. Mikä sun lempi... Mikä on sun lempi sipsejä? En tykkää sipseistä. Mikä on sun lempijäätelö? Pehmis sekä suklaa että vanilja. Monelta sä yleensä meet nukkumaan? Koulupäivinä yleensä viimeistään 10:30. Lomalla voi venyä puoleen yöhön. Joo, tää oli tässä taas. No mulla on silleen, että mä menen nukkumaan, oliko se 10, kun mä pitää mennä kouluun, ja 10, kun mä menen, on vapaata. Tai joskus jopa 10:30. Mut se on nyt moro. Tai